ottelemaan Rajan Korkeaho-Meidokan, Armas Veseli, Kutonin ja valmistautuvat. Leppälä. No niin, Ryan. Näytä koko vartalo mukana. Tarkasti sieltä pystys nyt, ettei lähde mihinkään hötkyihin mukaan. Hyvä Rajan. Kellotanilla 1. Ottelun voitti Ahosen Joonas. Ottelemaan Suli Aulopuo. Ryan, riko ne kädet käsistä läpi. Kunnolla käännyt sinne sisään. Ei suojat. No niin Ryan, vähän nopeammin nyt sisään. Käännyt kunnolla sinne, kunnon kusutsi siihen mukaan. Sä voit pitää sen kahvan kun se puikkaa, ei tarvii irrottaa. Älä irrota sitä kahvaa pois. No niin, käsillä. Venttaa se paikka kun se hyppii. Noihin kääntöjä. Ryan, nyt paremmin kiinni ja vähän herätys kanssa. Ja Tamanilla 3. Ottelun voitti Satana haukutteli. Sitten ottelemaan Aapo Husu Meidokan ja Ismo Ojanen Hirokama. Hyvä Ryan. Ja kohta päästään aloittamaan Tamanilla 3. Poikien alle 73 kiloista. Muistutan, että teidät hyvät eivät saa tehdä käsihuhtoja.